Mua väsyttää, kun eilen meni niin myöhään. Me oltiin vasta jos 2, puoli 3 kotona. Mitä teet? Projektin. Ahkeraa mies. Hän on Siiri. Mun entinen työpesu. Mä tulin käymään kotona, mutta täällä ei oo ketään. Joo, tosi kiva tulla moikkaamaan ihmisiä, kun ne ei oo kotona. Ihana oli höpötellä maman ja Teemun kaa. Nyt Purtilaan syömään ja nukkumaan, koska väsyttää. Nyt mennään suoraan suihkuun syömään ja nukkumaan. Tai mitä? Joo, eli syömään suihkuun. Taas mennään rahan takia. Väsyttää kyllä, mut rahan takia. Oh my god. Tällä viikolla Taideniityllä on lasten taideleiri, niin meiltä on tilattu siihen lounaat. Me tehdään niille ravitsevaa kasvisruokaa koko viikko. Niin nyt sitten vaikka vapaapäivä, niin me mennään tekemään niille ruokaa. Kiva juttu. Ja tänään tulee Sampo. Sampo joka kesä aina on ollut Fiftarilla silleen hengailemassa. Niin se tulee tänään ja on pari yötä. Mua väsyttää ihan sikana. Siis mä oon sellainen, että mä en ois nukkunut niinkö melkein yhtään. Visi univelkaa oli ihan liikaa. Mut nyt saa onneksi olla. Se on nyt 4 tuntia sillä, että ei tarvitse tehdä mitään. Mä en aio tehdä yhtään mitään. Joo. Sitten mä oon ensi viikon, tai siis tän viikon, niin nyt on maanantai. Tän viikon on koko viikon töissä. Paitsi lauantai ja sunnuntai, mutta nyt pitää keräillä kyllä vähän voimia. Miten voi olla näin hyvää? Me tehtiin niille lapsille jauhelihakastiketta. Eli siis soijaroikastiketta. Ne lapset ei siis tiedä, että ne kaikki on kasvisruokia, eikä me joutu kertoa niille. Mutta siis tää on ihan sairaan hyvää. Tästä jäi yli, niin otettiin kotiinkin. Namuskis. Mä nukuin päikkärit.
Mä lähdin pikku kävelylle. Musta tuntuu, että mä en oo niinkään tällä lailla liikuttanut mun kehoa silleen hetkeen. Kun töiden jälkeen just on käynyt ehkä salilla enemmän kuin lähtenyt ihan vaan kävelylle. Niin tää nyt tuntuu tosi hyvältä. Tämmöiseltä lempeältä liikkeeltä. Ja ehkä tää myös vähän antaa semmoisen energisemmän olon. Kun jotenkin on niin semmonen väsynyt. Niin. Mä uskon, että tää on just se, mitä mä nyt tarviin. Tää. Loo. Esittele itsesi. Mä oon paras työntekijä täällä päin. Matille tuli vähän jelppaa. Se sai palkaksi ton. Jätä mullekin. Tänään on torstai ja mä olen lähdössä töihin. Mä vein Joonaksen ja sen iskän ja siskon bussiin, kun ne lähti tänään Helsinkiin, kun ne menee Metallican keikalle. Niin Joonas pääsi nyt lomalle, sillä on melkein viikon loma. Ja mä menen töihin. Enää 2 päivää, niin sit mulla onkin pikkuloma ja sit me lähdetään mökille. Mutta vielä pitää jaksaa. Mut mä oon Milman kanssa töissä, niin saa vähän uutta energiaa, kun on eri ihmisten kanssa töissä. Niin. Mulla on tosi hyvä fiilis tästä päivästä. Tämä on semmoinen, että tästä tulee hyvä päivä. Leipuri Hiiva on saapunut taas töihin. Jep. Tehtiin pizzaa, oli kuulemma ihan sairaan hyvä lasten mielestä. Munkin mielestä. Munkin mielestä.
Aamuraikas iloinen. Mä oon alkanut laulaa näissä. Aamuraikas iloinen. Me Käytiin tekemään semmonen hiitreeni tossa ja nyt tultiin uimaan. Joo, oli tosi hyvä, siis 45 minuuttia. Siis oikeesti me valtiin silleen, että pitäisikö mennä aamukävelylle. Niin sit me käveltiin tähän rantaan. Ja nyt aamuuinnille. Ai että. Ja mä nukuin 9 tuntia ja nyt mä oon... En voi sanoa, että piirteä kuin Peppo ihan vieläkin silleen. Mutta nyt on vähän parempi kuin mitä olin eilen. Oh yeah. Oletko virkistynyt? Olen. Ei toi oo mikään biisi. Sun pitää olla rauhallinen. Leipiä paistumaan, jotta lapset saavat syödäkseen. Oh my god. Ja mä teen pohvelitaikinaa. Onko tää silleen niinku, että yksilös? Näin syntyy luksuslounassa. No, on aika hauska kyllä. Toi uiminen sai niin nälkäiseksi, niin tää on tosi hyvä semmonen palauttava tuosta rankasta treenistä. Täällä on vissiin vähän liian vauhti päällä, kun... Milmalla tipahti semmonen lasinen kakkukupu ja se tälleen pirstoutui. Ja nyt noi kanelit lensi tuolta kaapista joka paikkaa. Milma lähti käymään kaupassa ja mä teen kaikki nämä avausjutut. Mä keitän kahvia. Nyt seuraa TikTok time. Bruh, that's what I'm saying. That's exactly what I'm saying. You feel me? And it's crazy because they won't even do it like that. It's customer. Hello. Äiti kerää inspiraatiota taiteiluun. Päivä pulkassa. Nyt ei edes väsytä niin paljon, mitä yleensä. Siis, mä en tiedä mikä mun mahalla on. Siis, oh my god. Siis se on ihan niinkön... Ihan pallona. Ja siinä sattuu silleen tosi oudosti. Mä en tiedä johtuuko se siitä, että mä join jäälatteen. Kun mä join tänne aikaisemmin kahvin, niin sitten mä join jäälateen just tänne ennen kuin tulin salille. Mä en pystynyt treenaamaan, kun maassa tuntuu niin innoittavalta. Niin kuin, oh my god. Joo. Sitten mä vaan kävelin juoksumatolla ja portaita. Joo, nyt mä haen Hildan. Kun se on kavereitten kanssa täällä kylillä, niin haen sen ja sit kotiin. Hei! Moi!